Meitä ammutaan, saatana. Oikeesti aivan ylihyvää. Ei oo. Riittää! Malta! Maahan. Maahan. Kato siellä, kun tikileitä on tehnyt tosi paljon. Just joku sisään. Siinä tulee tuolla. Se vaan, että pitää tuohon on semmoinen kusittaa tuo tiki silloin yhdessä vaiheessa, että se, niinku, että se koiran työmoraali saadaan esille. Niin se on aika niinku, se on henkisesti niin iso selä. Malta! Tää laittaa tää portti. Joo, mä voin laittaa, tuota vaan laulu vähän kauemmas. Niin, kuka menee ja ottaa seuraavat kysymykset? Malta. Mä en osaa käyttää sitä kameraa. Se on tämän näköinen muutokoma asmiikaa ja taas on taidot ja lampaa. Kylmä kuva.